Moi kaikille, tässä Foxman. Se viime video, eli juurikin ongelma. Niin mä tein päätöksen. Mä nyt aion tehdä uuden Let's Play-videon. Ja jos tää nyt epäonnistuu, niin mä en tiedä mitä mä teen nyt. Mutta no eiköhän aloittaa uusi Let's Play-video. Joten seuratkaa mun kanavaa ja lyökää sitä tykkäys. Eli tykkäys nopea, eli peukkua. Ja no, teetin kelloakin, joka nyt lyö täysiä. No niin, eiköhän lähetä turhapuhumiset seistä. Eiköhän, let's go! Seuraava alko sataa. Otetaan on soistukin tuosta, niin jätetään tuo yksi tuolla. Noin. Luokka. Mitäpäs täältä. Joo, mulla on ikkuna auki, jos kuuluu nuo autoäänet ja moottorikorjaan. Sori siitä. Mutta joo. Mä en kyllä tiedä vieläkään, että miksi se niin teki sellaisena, että se delettaisi kaikki mulle nuo kaikki juurikin mitä mä oon nyt tehnyt siinä maailmassa ja se teki koko ajan samaa molemmissa maailmassa. Mun ensimmäisessä Let's Play-videossa, joka ei sitten niinkään onnistunut koska pahasti. Mutta se toinen oli erittäin hyvä. Mutta harmittaa, että se sitten yhtäkkiä vaan loppuu. Tai se ei katoa. Mitä mä nyt sanon? Mutta toivotaan, että tää ei nyt katoa. Joo, sori. Piti käydä nopea juomassa. Kurkku alkaa pahasti kuivaan taas se. Mulla on tää siitepölyallergia, niin ärsyttää koko ajan, että alkaa kurkkua kuivaa. Tai kutittaa, en minä tiedä. Tuntuu niin körhiältä tuo kurkku, että en enää osaa sanoakaan, että miten se tuntuu. Mutta eiköhän jatketa. Mä tuun nyt editoimaan tän kohan tästä sille yhteen. Mut joo. Jatketaan vaan tätä hommaa tästä näin. Villa olisi kyllä kiva saada. Koska nyt loppuu tuo sadeikki aika hyvä. Nyt juu. Löytyisiköhän täältä villaa? Että nopein tehdään. Pitää ottaa potato. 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 Mä käyn tässä. Tuota löytyy hiiltä. No, voitko nyt hakata se hiilen siitä? Kiitos. Autoseivin lähtee päälle.
Noin. Ja tuolta on minissäkin. Oh shit! Oh shit! Se kuoli. No niin. Voi vittu. Ei elekkari. Pitää palata sinne. Missä se oli? Toi taisi olla täällä. Elektri tulee yö. No minizombit on ärsyttäviä. Lakauttaa päähän. Ja mä otin nyt tuon FPS laskimen tuolta pois. Kun alkottaa silmään se. Tää viidakko se kaikista pahin, koska tässä yleensä niin tulee nyt nopeava virus. Mene alas. Kuole. Ai! Hello! Ai! You are stupido. Painu kuusikko, paino nyt. Älä ammu minua, ammu sitä lammasta vaikka. Lammas on erittäin hyvä maalitaulu, koska... Oh, hello zombie. Noniin. Reapereita 2 kappaleen. Hienoa. Erittäin hienoa. Missä se on se luola? Mä sain sen mini-zombin tapettua muistini mukaan. Zombi on tulossa mua päin, mä sen kyllä kuulen aika vahvastikin. Onko se täällä? Ei. No, missä se on nyt? Tuolla on aavikko. Hyi! Temppeli! Ei elekkari. Oikeesti. Pitää mennä maan alle äkkiä. Ja nyt odotellaan. No niin. Laittaa vaikka... Ei oo vielä tullut aamua. Tää aika hyvin pyörittää tää mun tietokone, mutta ei niinkään hyvin minun mielestä. Pitää varmaan vähentää vaikka render distance. No laitettiin full screen. Eikö se nyt pyöritä paremmin? No niin. No. Olehan nyt zombi.
Aamu on selvästi tulossa, joten hakkaan tässä äkkiä puuta ja tuolla on zombi pulikoimassa. Pulikoiva zombi. No niin, nyt se tuli. Äläkä tanssimaan. Let's dance. Tuppa tänne. Noin. Täällä valtamaan käyttöön. Noin. Tai no. Mitä mä tässä nyt selitän? Mä kuulen nälääkäänkin tässä. Mutta mun hiivi ei oo kovin hyvä. Tänne väliaikainen syömis. Oh helvet, päivä. Ne nyt sitten. Mitä sä katot mua lammas? Nyt kuusikko on siitä. Olisi kiva tavata Herobrine. Noin. Ai, mä taas sen kuolen nälääkään täällä. No hello zombi, mä tuun kuolemaan sulle, mä tiedän sen. Ai. Jep. No odotellaan sitten ne. Odotellaan siihen aamuun saakka. Hakataan nyt tässä puuta ja rauhassa. Koska miksipä ei. Tää on joskus vaikea. Noin. Lisää puuta. Noin. Noin. Hakataan vähän puuta lisää. Call night. No nyt se aamu on tulossa. Minne päin mä menisin? Oh hello zombie. Noin. Noin. Jos te mietit, että miksi mä syön zombilihaa, niin koska se on ehkä ainut asia, jolla mä saakeli pystyn elämään. Miksi ei ota damagea? Ei nyt oikeesti. Noin, kiitos.
No ainut mahdollisuus on, kun elää tällä hetkellä. Eli mitäpäs tänne, koska mä olin merkannut sen tuohon noin. Mä en muista tän Minecraftin niin tämänhetkistä, niin hitto kun tuo hidastaa tuo köynnys mua. Et kuinka ne tavarat niin tulee säästymään. Jos joku muistaa, niin pistäkää kommenttiin. Vikkun helvetti nyt oikeesti. Hello lehmä. Miten mä otin damagea? Hello kissa. Tää on vielä aika buginen tää peli. Se vaan heti. Jos te mietit, että miten mä kestän tätä peliä, niin erittäin hyvin kestän. Ei tässä menee kuin vähän hirmut. Otetaanpas nyt tuo FPS tosta noin pois. Noin. Jos te mietitte, että miksi mä en käytä enää sitä texture-päkkiä, niin mä siis tykkään tästä vanhasta versiosta näissä original niin tekstureissa. Ja hitto mulla on hikka. No voin. Tää ei oo kiva kun on hikka. Oikein, katosko se nyt? Ei sulla varmaan kuvaa peliä aikainen hikka. Noin. Joo. Nyt mä tässä luolossa. Niin, mä olin täältä näin. Tästä sitten mennään näin tänne. Ja nämä kuulokkeet on varmaan jotakin. Siis tää äänenlaatu, mitä mä oon nyt kuunnellut pitkään, niin tää on aika umpisurkea susi. Tää laatu. Mun pitää varmaan hankkia oikeesti joku studio-mikrofoni. Tai sen tyyppinen. Tuolla on mun kirves. On nyt sitten säästynyt aika pitkään. Miten hyvät mulla eläiniin mulla niin kaksi puolta. Pitääpä saada tuota ruokaa. Possu. Possu. Hyvä lehmä. Hammu, come here. Noniin. Eiköhän vaan jatketa matkaa sinne temppeliä päin. Hetkinen. Kaivo. Onko tää normaalia? Että se on kaivo. Samalla.
Monet originaalit tietää varmaan, tai ihmiset, jotka on pelanneet Minecraftia, niin tietää tämän vaaran. Ui, timanttia, jes. Kultaa, thank you. Entäs täällä? Luita. No, otetaan nekin. Saa koiria. Noin. Mutta miksi tässä on tämä? No ihan sama. Jatketaanpas matkaa. Pitäis varmaan tehdä sänky. Joo, mä teen sängyn. Noin. Otettakaa hetkinen, mä otan mun vaan puhelimesta otamaan äänet pois. Varmaan häiritsee teitä. Joo, ja mä kuuntelen teitä, katsojat. Jos te laitatte jotakin kommenttia mulle, niin mä kuuntelen teitä. Aina sellaisia negatiivisia viestejä en oikein halua katsoa. Ne ei oo tässä mulle, mun mielestä. Niin älkää please laittakaa sellaisia negatiivisia. Ne on turhanpäiväisiä viestejä. Oh hello! Joo, mä lähden nyt tästä moro. Joo, en halunnut alkaa tappelemaan nyt kaveritten kanssa. Siis tää original Minecrafti, niin tässä on niin hienot oikeesti kun nää chunkit. Kun tää lataa, niin tää tekee tällaisia taideteoksia. Mä pistän tähän videoon sen linkin, jos te haluatte, niin... Are you stupid? No niin, kiitos. Hän oli hieman tyhmempää kalustoa. Noin. Tehdään tähän taloon, noin. Noin. Teen nyt rautakirveen tällä hetkellä. Noin. Mä teen nyt tänne minitönön. Mä en tee kovin isoa taloa, koska mä en tällä hetkellä tarvitse isoa taloa. Mä tein siinä mun toisessa videossa niin tuon isomman talon, mutta on tämä pienikin aika hyvä. Säästää enemmän puuta ja tän tyyppistä. Ei onnistunut. Pitää harjoitella tuota. Noniin. Onnistui. Jes. Voitko ne hyppiä sinne? Kiitos. Noin. Noin. Pistää sänky tuohon noin. Ja pitää varmaan kiveä hakea. Tässä ei tuu mikään hieno kämppää.
siitä ukkoa. What problems I have? No, now you say, okei. Mä oon tuossa puhumaan itsessäni. Sanokaa kommenteissa, jos te ette tykkää tästä mun, itse puhumisesta. Kun mä puhun itsessäni joskus, se on mun ongelma. I not can do that, I can't stop it that. Mut joo. Noin. Enemmän puuta, kiitos. No niin, kiitos. Mä voisin tehdä PVV niin mappi, jossa te katsojat niin voitte voi vittu mun puhe, niin harjoitella taistelukykyänne. Niin, jos te haluatte sellaista, niin mä voin tehdä. No ei oikeastaan kaikenlaista teille katsojat. Niin saatte nauttia minun videoista ja tästä minun hullusta seikkailusta. Joo, sanokaa joskus hullussikin ketussi kaveriporukassa. Tuossa on 2 lehmää. Tule tänne, lehmä. Ai. Possu. Noin. Lehmä, tuu sekin tänne. Noin. On kyllä niin rumaa tää talo. No, eipä tässä voi mitään. No, tästä talosta tulee sellainen talo kun on. Vähän tällainen kiviaikainen. Tai kivijalkainen. Tai miten nyt sanoa? Ei helkkari oikeesti tästä on mitään tästä mun puhumisesta. Noin, toisella puolella näin. Noin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ai! No niin. Olisikohan tämä video tässä? Kyllä tää on. Kiitos kaikille, jotka katsotte ja tilaatte vielä minun videoa. Olen erittäin kiitollinen teistä, jos te tykkäätte minun kanavasta ja seuraatte tätä. Se auttaa minua tukemaan tätä minun motivaatiota tähän. Kiitos ja moro!